räyskälässä tässä Enduro-sprintissä aika vahvalla tiimivoimalla, mitä 7 kuskia meillä täällä, ja C-luokka on nyt onnellisesti maalissa. B-luokka rupeaa tässä iltapäivän lähtöä valmistelemaan, ja pojat ajaa 6 kierrosta ja meillä meni 4 kierrosta. Ja näyttäisi vähän siltä, että ainakin Heikille tuli noutaja ehkä. Se voi olla näin, että saadaan nousupistettä taas. Ja katsotaan, miten käy nyt sitten B-luokalle. Siellä on kovia kuskeja ottamassa. Niin mä tosiaan niin tuli luvattua vähän liikoja, mutta koska kahvako...